Hyvää huomenta kaverit, maanantai, I'm back, daily vlogit jatkuu, kello on paljon, mä oon nukkunut tosi myöhään. Tän tauon aikana niin mä oon niinku alkanut editoimaan tämmöstä showreelia, eli mainosvideon meidän ottamista videoista, niin mä pistän sen alun tästä videosta nyt tähän, saatte katsoa sitä, kommentoikaa mitä mieltä te ootte, mun mielestä siitä tulee ihan, siitä tulee tosi hyvä, kommentoikaa mitä mieltä te ootte, jatketaan toimistolta, nyt tulee video, 3, 2, et, run, run. Mitä mieltä olitte muuten tosta pätkästä? Mun mielestä se oli tosi hyvä. Mä oon pistänyt tosi paljon aikaa siihen, mutta se johtuu siitä, että mä en oo tehnyt noita niin usein. Niin mun pitäisi nyt oikeesti oppia, että miten noita tehdään. Mutta eiks ollut ihan hyvä? Kommentoikaa, eiks ollut ihan hyvä? Hyvät ihmiset, Ronni on ollut efektiivinen mun YouTube-tauon aikana. Täällä on niinku speedhooked merch. Tässä on tämmönen musta, pidä musta. Sitten on tämmönen keltainen, sitten on aika paljon muutakin. Milloin nää tulee myyntiin, Ronni? Hyvin mahdollisimman pian, koska kollegasi Albert on kuvannut näitä nyt coolisti ja... Merch! Merchandise. Merchandise. Joo, mä pistän vähän matkuun, Kalle on kuvannut matkuun. Mä nyt speedhooked merch, streetfoot ja boom! Hyvää huomenta, Albert Janderson. Miten menee? Älä tuloin, menee ihan hyvin. Kaikki on jees. On. Speedhooked merch. Morjes, Kalle. Ai hei, oot säkin täällä. Miten menee? Hyvin. Speedhooked merch. Säkin oot kuvannut Speedhooked merch matskuun. Ne on nähnyt nyt Speedhooked merch matskuun. Me kuvattiin yhdessä, muistatko? Speedhooked merch. Kuulkaas, hyvät ihmiset, tää seinä on melkein valmis. Bugge tulee tänne, Emppu tulee tänne hiomaan nää kitit viimeisen kerran. Ja sit me poikien kanssa maalataan tällä viikolla. Ja perjantaina, eli ihan kohta, niin se lasiseinä heebu tulee laittaa lasiseinän tähän. Tästä tulee oikeesti tosi siisti. I'm excited. Tosi excited. Kuulkaas ihmiset, mä oon nyt päättänyt, kun mä eilen puhuin sitä, että mä haluaisin oppia editoimaan paremmin, että mä haluaisin editoida enemmän, niin se tarkoittaa sitä, että mä aion alkaa editoimaan enemmän, mutta mä aion alkaa näyttämään teille enemmän kaikkea matskua, mitä me tehdään, niin me, aina kun me ollaan kuvattu jotain, niin mä editoin jonkun coolin reelin, Instagramiin, meidän somekanaviin, mutta mä näytän ne matskut myös teille ja mä voin ehkä jopa kertoa niistä niinku keikoista ja näyttää niitä keikkoja, jos teitä kiinnostaa. Haluatteko te nähdä meidän niinku mitä me duunataan? Jos teitä kiinnostaa, pistäkää kommentteihin, että Kapanen näytä! Tämmösiä tulee niinku 14 laatikkoa. 14 tämmösiä. Mulle tulee noi siis postitustuubet noille Vatasen printeille. Postitustuub Vatanen print Abbe Andersson. Jalbert! Abbe oli humalassa viikonloppuna. No, Roni tulee suuttumaan mulle tosi paljon. Roni on suuttunut mulle, koska mun kesärenkaat on ollut tossa nyt 2 viikkoa. Ne ei saisi olla siinä. Mut sit samalla... BBS. Jos Abbe oikeesti saisi päättää, ja hän saa päättää, mut hän ei vaan osaa päättää. Mut jos Abbe saisi päättää ja osaisi päättää, niin Abbe olisi talkkari tai rahtari. Tai jotain. Se on semmoista, mitä Abbe oikeasti haluaisi tehdä. Se niinku Abben suurin unelma olisi se, että Abbe perustaisi Kreikassa rantabaarin. Se olisi niinku Abben ehdoton unelma. Et jos Abbe voittaisi lotossa, niin Abbe perustaisi rantabaarin Kreikkaan. Jos Abbe voittaisi niin, lotossa. Totta. Me kuvataan taas YouTube-videon samaan, mutta harmi, että me ei saatu tosiaan. Nää ne ei oo sen hirveen paikkia.
Nyt kun sähkö on niin halpaa, niin voi pistää kaikki lämmöt ulos. Kiitoksia. Mukavia päivää. Moro. Nyt kysymys kuuluu, miten pitkään ne on tossa? Roni huus, ei pitkään. Tuolla on tosi paljon tilaa. Niin nyt jos me ajetaan abartti ulos, niin sit ne mahtuis. Et jos me vähän ajettais muutama auto ulos. Joo, niin. Moni on ostanut tämmösiä karkkeja, mitä niinku minä vihaan, AB tykkään. No joo, parhempi. No joo, oikeesti joo. No mut pää pointti on se, että mä en tykkää näistä, joten nää oikeesti pysyy tässä kulhossa aika pitkään, paitsi Roni on niinku lihava ja... Ja näitä ennen niin oli likkeerikonvehteja. Tiedättekö ne, missä on semmos litkuu sisällä? Ennen sitä oli Budapeste. Ja nekin ennen on sai olla rahassa. Tykkääks joku teistä Budapest-karkeista? Yes. No Abbe on tommonen hulma. Abbe on sama. Spin to the PTV Gym. PTV Gymillä ollaan. Tässä on tämmönen taulu, vatanen taulu. Nyt me mennään ottaa kuvia. Mä en tiedä, mulla on niinku suunnitelma. Mä tiedän, että mä haluan ottaa nää kuvat täällä salimiljöissä. Mut mä en oo suunnitellut tätä sen enempää. Tää on oikeesti tosi vaikeeta, koska mulla ei oo minkään sortin suunnitelmaa, niin nyt pitäis löytää joku sopiva mesta, missä on niinku hyvä ottaa kuva tästä, ja tää on vähän vaikeeta. Mitä me keksitään? Nyt pitäis keksiä jotain. Se mikä on niinku ehdottomasti haastavinta, kun kuvaa jotain tauluja, on se, että on niinku kaikki heijastukset näkyy tossa. Jos mä en näe siinä kuvassa, niin sit näkyy jotain muuta, jotain valoja, niin se on tosi vaikeeta. Täällä on jotain niinku, täällä ei oo muuta kuin valoja. Valokaa. Mitä voisi ne ottaa? Ne nyt edes ajasko koko loma. Smooth. Ja veitin bleedejä. Mä en tiedä tuliko tästä yhtään mitään, mut ainakin kokeiltiin. Nyt Tappe, kiitokseksi, että tulit tänne mukaan, niin nyt sä saa... No, mä tarjoan sun, minkä sä haluat? Mä otan Juicy Breeze. PR Rade. Nyt mennään katsoa kuvia toimistolle. Nyt mennään toimistolle katsoa kuvia. Kuulkaas hyvät ihmiset, toimistolla ollaan, mä kävin pelaan nopeen padelpelin Paten kanssa Vikkeen ja Juunataniin vastaan ja me voitettiin siis, se padelmatsi kesti, normaalisti padelmatsit kestää 1,5 tuntia. Tää padelmatsi kesti 1 tunti 10 minuuttia, koska me niinku rökitettiin heitä oikein kunnolla. Patte tänään, me pelattiin Patte hyvin tänään. Mä oon kattonut niitä kuvia, mitä me otettiin Vatasen printistä, niistä tuli ihan jees, mä pistän tähän nyt muutaman. Pakko sanoa, että mä oon tosi iloinen, että mä oon back. Kiva kuvata näitä videoita teille. Toivottavasti tykkäätte, että mä oon taas back